tehdäänpä nyt tänäkin päivänä sitten video. Ja tuota, niin nyt meinaan tehdä vain ihan yksinkertaisen video, jottei käy niinku viime yöllä, että piti taistella sen videon puolesta oikein urakalla. Mähän on tuota niin kuvannut, viime videonkin kuvasi kahdella niin kameralla. Molemmat oli 10-bittisellä M-Lockilla kuvasin. Ja sitten mä oon hommannut tuota se DaVinci Resolve Studion, millä pystyy niitä 10-bittisiä editoimaan. Mutta ilmeisesti kun mulla on se niin yli 8,5 vuotta vanha kiatsikka, niin se rupeaa olemaan vähän niin kuin tuota huilla, varsinkin kun on kahdella 4K 10-bittisellä videolla sitä yrittää saada. Aikahan jotakin. Ja. No minkä takia mä tahdon kuvata 4K 10-bittisellä? Mä tahdon, jotta tässä nyt on näihin asioihin perehdytty jonkun verran, ei tarpeeksi, niin olisi sitten kaikki mahdollinen hyöty näistä ominaisuuksista. Tähän on saada ja 4K sitä, että jos joku katsoo vähän isommasta TV:stä, niin se näyttää siellä tulevaisuudessakin ne videot hyvältä, eikä pieneltä postimerkiltä. Ja sitten se 10-bittiset värit, niin siinä on paljon enemmän tietoa ne 10-bittisessä videossa kuin tavallisessa. Eli jos on kirkkaat auringonpaiste ja kaikkia muuta kirkkaita väriä, niin siinä on enemmän säätövaraa ja pystyy säätämään sen ongelmaa olosuhteessa kuvatusta videosta, saa periaatteessa paremman videon kuin kuvaa 10-bittisellä asetuksilla. Sitten 10-bittisillä, sillä kun M-Lockilla kuvaa, niin siinä voi käyttää luttia. Eli siellä pystyy niin kuin, ja lutilla saa erilaisia eri sävyistä videota aikaiseksi. Sekin mua niin kuin vähän kiinnostaa. Ja mä nyt oon kuvannut näin tässä jo jonkun aikaa ja välillä on ongelmaa ja välillä ei ole ongelmaa. Yleensä sitten kun meinaa tehdä jotakin hienoa, että sulla on kaksi kameraa ja oikein joku monimutkainen juttu. Niin kun sinä eilisessäkin oli, niin sitten ne ongelmat kasaantuu ja siitähän ei sitten oikein tuu mitään. Kahdella kameralla kuvaaminen on periaatteessa aina helppoa. Ja se olisi hienoa näyttää kuvaa aina kahteen eri suuntaan tai kahdesta eri suunnasta samaan paikkaan. Ja tuota, niin silloin ei tarvitse käännellä niitä kameroita niin paljon, mutta voisi tehdä sitä videota mielenkiintoista. Se on periaatteessa aivan helppo käsin läpsäyttämällä saada ne synkattua keskenänsä ja sitten toisesta kamerasta ääni, mikä tämä vanhemmasta Osmosta, minkä mä nyt oon käyttänyt tätä mikrofonia, siitä ääni ja tuo toinen on sitten siinä sävellä. Nyt sitten kun tämä kylvöaika rupeaa tässä olemaan kohta, se rupeaa nyt oikeastaan olemaan kohta ihan päällä, täys lähinnä. Ei ole sitten aikaa paljon editoida videoita. Pitää nyt saada jotenkin yksinkertaisempia ja lyhkäisempiä näistä videoista. Niin kuin mä nyt tänäänkin meinaan, että tämä nyt sitten tulisi tämän päivän video niin kuin kerrasta purkkiin.
No joo. Siinä nyt sitten tuota viime videon jäljiltä vähän pahkuu siinä kommentiinkin sitä, mutta antaa sen nyt olla ja katsotaan, saanko mä nyt onnistumahan jatkossa, kun mä kuvaan vähän yksinkertaisempaa juttu, että on vain yksi kamera. No, mä olin aamupäivän tai puolipäivän ensiksi oli kuvaamassa yhdet hautajaiset ja sitten heti siihen päälle oli mun viimeisen enoon uurnalasku oli tänä päivänä. Elikkä nyt siitä ikäluokasta mun molemmilta puolilta isän ja äitin puolelta on kaikki pois. Ainoastaan mun kummitäti, joka tuota niin oli vielä tuolla tilassa myöskin, niin hän voi hyvin, kohtuullisen hyvin ikänsä nähden ja tuota, niin on sitten ainut sitä isä ja äitin ikäluokkaa, mitä on jäljellä. Että niin se vain aika menee. Joo, siellä nyt meni sitten oikeastaan, niin se oli kello tuota, taisi olla melkein 3, kun mä pääsin tänne pellolle. Ja nyt kun on sitten tullut äästämään toiseen kertaan tätä, mitä mä äästin täällä eineen kertaan. Ja tuota niin, tämä on tämä pelto nyt ihan passelis kunnos, että tämä tullaan huomenna Jussi tuo tämän kylvämähän ja ainakin kylvää niin paljon kuin tuota kerkiä, kun siinä nyt on. Kun aloittaa kylvämisen, niin siinä on kaikenlaista säätämistä ja muuta vastaavaa, että saa se homma pyörä. Sitten mä jo katsoin, että 3. eräs nämä äästän tavallaan niin kuin sitten kylvetäänkin. Niin. Jotta meinkö mä tästä tuohon laskuajan toiselle puolelle tuonne siihen vai meinkö mä sitten jo äästämään sitä, mitä mä eilen kultivoittin. Siinä onkin sitten miettinyt sitä vähän. Sekin on muuttanut aika paljon väriä se eilen kultivoitu juttu. Ja samaten tuo laskuajan tausta, mistä niitä kaivojakin ronkittiin, niin sekin on, sekin kyllä kuivaa aivan mukavasti. Että eikä se nyt tästä tuota tuu. Jussi tosiaan kylvää täällä nämä asiat ja sitten se lähtee toisiin maisemiin kylvämään. Sitten jatkan minä omia kylväksiä. Ensin pitää tuota tuo viimevuotinen rypsimaa, sen me meinaan vetää ensiksi sitten kultivaattorilla ja seuraavana päivänä me menen sitten kyntämähän. Mulla on varmaan joku 7 hehtaaria kyntämistä. Otan tästä nämä pari pyörät pois ja käyn kyntämistä. Se on parempi tehdä niin, että menee sitten vasta kyntämään, että jos nyt olisi kyntänyt ihan ensimmäiseksi, niin se voisi tuota kuivaa käsiin, kun siellä on osa vähän sellaista. Osa vähän sellaisia savisia kohtia siellä, mitkä nyt ei kyllä ole hyviä. Hyviä kevätkynnölle, mutta sitten se siellä on niin kuin sellaista, että siellä ei oikein kultivointikaan tuu siinä maalla kysymykseen. Se on parempi nyt sitten kyntää se.
päivän siellä kynnen, se on tuota... No on siellä oikeastaan kaksi osaa, sellainen pieni vajaa hehtaarin pala ja sitten tuota... Se loppu, täytyy olla se loppu 7 hehtaaria, mitä hän lien, niin... Se on ihan yhtenään se pala, mutta... Vähän epäsäännöllisesti. Sarka-aurolla en sitä haluaisi kyllä minä nimessä kyntä, kyllä paluaura on sen kyntämiselle oikea tapistus. Mutta koska minä aion pitää tämän päivän videon kohtuu lyhkäisenä ja sitten vielä niin, että me ei tarvitse kukkua tämän kanssa yhä myöhälle, niin tää pierrot on lopettanut. Mutta mä lopetan nyt tosiaan tämän äästämisen kuvaamisen tältä päin tähän. Saattaa sitten tulla sitä seuraavalla videolla. Se voi olla, että tulee jo kylvä mistäkin tai jotakin. Katsotaan kuinka käy. Sitten tähän kohtaan moi!